hei, olen Simo kumppanilehdestä. Minulla olisi juuri sinulle ainutlaatuinen kumppanilehden tarjous. Tämä uskomaton tarjous on voimassa ainoastaan tämän viikon ja ainoastaan sinulle henkilökohtaisesti. Ensimmäiset 3 kuukautta saat lehden täysin ilmaiseksi. Sen jälkeen seuraavat 2 kuukautta saat uskomattomaan hintaan 9,95 € plus toimituskulut. Sen jälkeen tarjous jatkuu yhä seuraavat 2 kuukautta hämmästyttävään 19,95 € plus toimituskulut hintaan, jonka jälkeen tilaus jatkuu toistaiseksi meidän aina edulliseen 29,95 € plus toimituskulut jäsenhintaan. Mutta ei tässä vielä kaikki. Jos liityt juuri nyt, saat tilaaja lahjaksi täysin ilmaiseksi 3-osaisen villa-alusvaatesetin kesän muotiväreissä ruskeana, keltaisena tai vaalean sinisenä. Tämän lisäksi saatte käytännöllisen rullamitan, viileän jääkaappimagneetin, pirteän punaisen kumppanilehden mainosmukin sekä ällistyttävän hyödylliset pinsetit suurennuslasilla ja valolla pelkän toimitusmaksun maksamalla. Pistetäänkö tilaus tulemaan? Mitä sanot? Tartutteko tähän ainutlaatuisen hämmästyttävään tarjoukseen? Tilaa itsellesi ja ilahduta kaveria lahjatilauksella. Miten tehdään? Tilaatteko? Anteeksi, en kuullut mitä sanoitte. Oletteko te vielä siellä? Haloo? Haloo? No vittu, en olisi sinulle myynyt, vaikka kerjäisit perkeleen köyhä kusipää.